I wait the miles. Mikki lähti irti. Tää liikkui. Mistä näitä oikee tulee? Mä oikeesti tajun. The final standi taas. Et oo vittu kuvannu yhtä. Oi vittu, mä aina unohdin, tuolla on toista. Mulla on siis Bad Booster 3. Täältä näkyy vaan vittu ase, tohon vähän vaikea osu. Mitä?! Ootsä nähny näit? Näit heittää vaan vittu maasta trickshottia kyllä.